katsotaan, tuleeko väkeä yhtään paikalle ensiksi, niin odotellaan hetki. Morjesta, morjesta. Jaha, kaksi on tullut jo. Katsotaan, jos saatais vaikka parikymmentä. Niin. Morjesta, Niklas. Päivää. Moro. Morjesta, morjesta. Tosiaan nyt koitan pitää tämän vihdoin tämän kirjaesittelyn, mistä on jo muutama kuukausi sitten puhunut. Ilta. Arillikausi on avattu jo. Tosi hyvä keli on jo. Käännetään tuo kamera. Kirjat on pöydällä vielä, niin katsotaan, jos parikymmentä tulee, niin rupeen sitten esittelemään niitä. Huippusää on kyllä, että kyllä tässä tarkenee ihan. Tässä on yksi nippu ja sitten on tässä tämä toinen. No, eikä me odotella sen pitempään, niin aloitetaan vaikka morjesta Hytönen. Ensimmäisenä tämmöinen Pirkanmaan kulttuurihistorialliset kohteet. Kyllä mä näin selailu aika tavalla. Tää on 81 vuodelta. Iltoo Tuomo. Siitä sattui Kylmäkoski. Siellä on Kylmäkosken kirkkoa, iltaa, JPE. Hautaan tilaa on siellä lukee. Ja no, siinä on melkoinen kartano. Ai Urjala. Katsotaan kohta, jos Urjala löytyy tästä. Minkälainen kuva on? Kuva on, pätkiikö ollenkaan tai saako selvää? Hyvä. Katsotaan, onko tässä luettelo, että mitä paikkakuntia kaikkia tässä on. Kohdeluettelo kunnittain. Kyllä siellä Urjala on. Urjalan, sanoiko joku, että kuningaskunta, oliko se niin? Urjala on 168 sivulla. Katsotaan, mitä siellä on. Urjalan kirkko ja hautausmaa. Apteekki.
Ja sitten on kulttuurimaisemaa. Kyllä. Mutta tämä kirja oli tällainen. Ihan kattavasti on historiallisia kohteita siinä. Sitten voitaisiin ottaa tämä linnoista lähiöihin. Eli tämän näköinen kansi. Aa, metallietsintää, juu. Tää oli sitten uudempaa jo värikirja, mutta se on 2010. 10, juu. Mites tässä on tää sisällysluettelo? Meri ja saaristo, rannikko, vanhat rintamaat, jokilaaksot, Järvi-Suomi ja metsät, tunturimaisema. Puolustus, teollisuus ja kuljetus. Ja sitten on tuolla valtakunnallisesti merkittävät rakennetut kulttuuriympäristöt lopussa. Onko mitä haluaisitte, että näytän tässä näistä aiheista? Tuo aurinko vähän häiritsee kyllä. Tässä olisi hyvä olla varjo. Morjesta, Martti. Jokilaaksot. Kuusikymmentä. Siinä on Laukkaan kartano. Ah, täällä on pohjalaistaloja sitten kuortaneen. Mikä se tuolla päällä? Oliko se se, mikä Teemukin videossa oli se joku kello? Millä nimellä se olikaan? Mikä sivu nyt on menossa? Porvo. Siellä taitaa olla vanhaa kaupunki. Niin, vellikello, juu. Tuo vanhassa kaupungissa on tullut useamman kerran käytyykin. Joo, kyllä täällä on linnulla melkoinen konsertti aina päällänsä aamusella ja tälleen iltasella. Siltoja on. Nämä on hienoja myös nämä vanhat asemarakennukset. Morjesta, Teemu. Teemu ei ole tilannut ilmoituksia sitten. Onhan täällä vähän. Morjesta jo. Vähän autionkin näköinen joku rakennus. Lapin uitto ja Savotta tukikohdat.
Terve vaan, Irja. Siinä uittu ränniä. Jaha, Pohjois-Karjalasta sitten Murtovaaran talon museo. Tuo olisi kyllä mielenkiintoisen näköinen paikka. Ilto ja Vammake. Siinä on tuon verran vielä kirjoja ja sitten on nämä ehkä nämä parhaimmat, tai en tiedä parhaimmat, mutta nämä jätetään viimeiseksi tässä tämä Suomen maatilakirjasarja ja käytiin tämä pikaisesti tämä läpi jo. Semmoinen väliaika tiedote, ketä on tullut. Niin. Nyt hyppäs sitten tunturimaisemaa. Voi olla, että jonkun mielestä menen vähän hätäisesti tässä, mutta tästä tulee aika monen tunnin live muuten, jos käydään kaikki sille rauhakseltaan läpi. Joo, hypätäs toiseen kirjaan. Hypätäs toikin vielä myöhäisemmälle. Rakennettu kulttuuriympäristö. Museovirasto. Ai niin, tarkoitat mä en tiedä, että mikä tehdas tuo on. Voisi se niissä teksteistä olla kyllä. Miltäs vuolta tää on? Tää on 93. Sisältö. Kyllä suu kuivaus, kun tästä muutamankin 10 sivua rupesin lukemaan.
Tuurenkin asema rakennus on siellä. Tää lopussa on sitten kuntahakemisto aivan. Siellä on alavuski. Joo, se Varkauden tuota taipale, niin eikö se ollut se, missä oli semmoinen luonnonkivi tota julkisivu siinä? Tornio kysytää toholampea. Kyllä luulisi, että Tornio löytyy. Toholampi ei sano kyllä itselleen yhtä, että missä päin se on. Vanhoja tilarakennuksia on. Ja saako tästä nyt mitään selvää tällä, jos lue. Tai selaan tätä kirjaa. Se ei tota hirveästi oo. Ei ole näköjään tota kuvia. Siellä on joku Hankasalmelta joku. Ehkä joku museopaikka vähän voisi olla semmoinen. Se oli tuo äskeinen kuva, mitä näytin, niin tuo 62 Haapasaaren kulttuurimaisema. Tota Milka, mulla meni ohitte se, että oliko siellä mainittu. Siirrytäänpä seuraavaan. En mä Make muista, mitä mä höpötin. Et vai tarkoitiks mä sen jollekin muulle. Mutta seuraavana on Pohjois-Savon kulttuurihistorialliset rakennussuojelukohteet. Et tää on selvästi vanhempi kirja jo. Mustavalkoinen. Seiten seitsemän. Tuttuja paikkoja.
Kyllä näissä monessa kirjassa on. Tuossa jossain vaiheessa kesää, niin mä lähden tuonne Pohjois-Savoa ja Pohjois-Karjalaa kuvailemaan ja Kainuun rajamaille. Siellä on melkoisia korpipaikkoja tulossa. Tuo oli jotain keskustakuvia. Sonkajärvi. Sota 7. No, pitää laskea tuohon hetkeksi, että se on kaivettu sen 107. Jeps, eli Sonkajärvi. Kuvia ei taida, ei kun tällä puolella on sitten. Vanhoja. Vanhoja hirsirakennuksia. Mitäs se? Kyllä mä kesällä tuun Juuassa käymään. Kuopion suojelukohteet. Täällä on tosi, siinä on komeen näköinen aitta. Oh, ja siinä on hienon näköinen vanha tilus. Niin Teemu, se kotiseutumme kirjasarjako. Ei taitaa tuo aurinko häikästä niin, että ette näe yhtään mitään. Joo, se on Teemu ihan hyvä kans se sarja, et tiedän kans. Jonkun kirjan. Siellä on kartanon rakennus. Luhti aittaa ja no joo. Tämä Suomen maatilat kirjasarja, niin tämä maksoi 200 €. Se oli mun mielestä kyllä ihan halpa, mitä mä oon nyt yksittäin seurannut noita, niin
aika arvossaan. Tuosta on myös, eli tämä Jutikan tehnyt toinen sarja, missä on niin kuin Suomen suurtilat ja kartanot. Mutta se on tosi arvokas, että olikohan se kolmiosainen kirjasarja ja taisi olla 1000 euroakin yksi hintapyynti siitä. Että. Ja tuolta antikvariaatista on näitä bongaillut näitä kirjoja. Niklas, meinaatko Suomen maatilat-sarjaa? Joo, noin taisi olla 30. Siellä näkyy 1932. Ja joku kysyi tästä Pohjois-Savon, niin mä en muista, että paljon tää oli. Mutta tosi mielenkiintoinen tää kirja on kyllä. Hypätään seuraavaa sitten. Sitten olisi toi Pohjois-Karjalan rakennusperinnettä. Ja takakansi on tämän näköinen. Niin on Teemu, joo. Tää on 82. Siellä on Polvijärvi ja Liperia ja siellä on kans katolla se vellikello, kun se nyt oli sitten. Liekö joka puolella sitten vellikello nimellä kutsuttu. Tässä on näköjään tässä kirjassa kartat myös, että missä Miki on kartalla sitten näistä. Moikka, Tuulikki. Sitten hypätään Hämeeseen, rakennettu Häme. Tämä on 2003 kirja.
Mikäs tää 12 on? Erkylän kartan. On tossa Teemu vielä jokunen. Mä en ole varma, että kuuluuko tähän tuota Päijät-Hämettä. Päijät-Hämeen kirjan mä oon tilannut, mutta se ei kerennyt tähän tulla. Nimittäin Päijät-Hämeestä muutama semmonen, niin ajattelin, että jos löytyisi niistä historiaa, niin olisi ihan mukava lukea. Semmonen paikka, minkä on videoinutkin, mutta ei ole netistä löytynyt mitään infoa niistä, niin ajattelin, että jos siitä vanhasta kirjasta löytyisi sitten. Siinä tiilitehtaan rauniot. Ai Ari menee kuvailee. Toivottavasti on jotain hienoja kuvattavia paikkoja sitten. Mä laitan Ari sulle viestiä tos vielä myöhemmällä. No, eiköhän tää kirja ollut tässä. Sitten on, mennään Etelä-Karjalaan. Etelä-Karjala on semmoista, missä mä en ole juurikaan käynyt kuvailemassa. 87 vuoden näyttäisi oleva. Ja täällä on sisällössä. Tämän näköistä. Mikäs tuolla on kakkonen talonpoikaistalo? Katohan. Meidän koiruuskin tuli. Morjesta. Oliveri. Joo, mutta jatketaan tätä kirjahommaa. Verikoira, juu, tosiaan. Siinä on pappila.
Tiibetispaneeli on tuo rotu. Voi, siinä on komeen näköinen kivinametta. Jes. Seuraavaksi suomalainen talonpoikaistalo. Ja tää on tosi mielenkiintoinen kirja. Ja mä voin sen verran paljastaa, että kaksi tota paikkaa, mitä tässä kirjassa on, niin voi olla, että kesällä nähdään sitten videot niistä hyvällä tuurilla, jossa on homma järjestettyä vaan. Eli otetaan vaikka tämä Myllymäki-paikka. Mä näytän vähän, että miten hienosti tässä kirjassa on kerrottu. Eli tuota tekstiä. Sitten on tällaisia havainnepiirroksia. Miten on rakennukset ollut tai ovat. On myös valokuvia. Jäi näyttämättä, että miltä vuodelta tämä kirja oli. Joo, ei tarvitse siinä Kainuun korvissa välttämättä 4G:llä striimailla yhtään mitään. Täällä on oikein pohjakaavat näistä kaikista talonpoikaistiloista, mitä tässä esitellään. Salvostyypit on myös, että tosi tarkkaan nämä kohteet on niinku tähän kirjaan koostettu. Ikkunatyypistä lähtien. Ja tosiaan toivottavasti onnistuu niin ne kahden paikan kuvaus, mitä tässä kirjassa on, mutta mä en niitä vielä sen enempää paljasta, kun ei ole varmoja. Savusauna. Ja leikkauskuvat on myös.
Se oli Myllymäki ja nyt hyppäsi johonkin kauppilaan umpipihaan. Se yksi video, minkä mä tein tuossa viime talvena, niin se taisi olla vähän tämmönen umpipihamainen. Ja vinttikaivokin on siellä. Okei, mutta hypätään seuraavaa kirjaa. Katsotaan vielä, että miltä vuodelta tämä oli. 79. Hyvä vuosi, no niin. Sitten olisi tämmöinen perinnealbumi, ja näitä perinnealbumeita on mun mielestä aika paljonkin tehty. Tää on nyt Pohjois-Karjalan, ja kakkososa Pohjois-Karjalasta, että ei kata kokonaan. Ja. Tää on vuodelta 84. Okei, Torsti. Joku vanha tai pitkä aikaa sitten, niin joku kuvaaja on kiertänyt sitten kyliä ja kyliä ja kaupunkeja ja kuvailu aika tarkkaa tässä ihmisiä ja tapahtumia. Tässä oli oikein vanhoja autojakin oli jossain kuvissa. Siinä Singerin laulan. Singerit on kyllä niitä yleisimpiä, mitä on tullut nähtyä. Ja HT-kat on tietysti toinen. Siinä on melkoinen heinäkuorma päällänsä. On melko nuoren näköinen sälli, ja onko sillä sätkä huulessa siinä? Siellä on ollut nuoremmaisetkin jo mukana metsähommissa. Ei ole paljon tabletilla pelailtu.
Mutta semmoinen perinnealbumi Pohjois-Karjalasta. Pikkusen tota siitepölyä nimittäin koko ajan keltaisena puhelimen näyttö. On skipataa tää kirja. Tää niin. Niin mielenkiintoinen ollut. Etelä-Savon rakennusperintö seuraavaksi. Siinä on komeata hirttä kuvassa. No joo. 84. Sisällysluettelo on täällä. Ai Mäntsälän Sepänmäen museo, kyllä varmaan löytyy jostain kirjasta sekin. Sen ohi on tullutkin ajettua aika monta kertaa. Mikäs tää? Komeen näköinen rakennus on kyllä. Mikäs museo siinä on? Jyvästä. Vanha kansakoulu.
Mutta sellaiselta näytti tämä kirja. Ja sitten on tämmöinen autiopaikoilla. Tässä ei niinkään, tämä on vähän erilainen kirja mitä muut, että tämä on tämmöistä lukemista. Tässä on muutama kohde muistaakseni oli, mistä sitten aika yksityiskohtaisesti oli kirjoitettu. Eli tossa ne näkyy. Jokuisia kuvia on myös, mutta ihan mielenkiintoinen kirja luettavaksi vaikka kesällä mökille. Autiopaikoilla. Sitten on enää nämä Suomen maatilat. Eli viisiosainen kirjasarja. Ja täällä on Hämeen lääni, Uudenmaan lääni, Kuopio, Mikkeli ja Viipurin lääni, Oulun ja Vaasan läänit ja Turun ja Porin lääni, Ahvenanmaa. Valitaan otetaan vaikka tästä Turun. Ja tää on tosi vanha teos. Eli tää oli se 32. Joo, mä Ari laittelen viestiä. Eli tässä on tosi tarkkaan kuvattu näitä Suomen maatiloja. Ja siis tosi paljon. Eli tässäkin, mitäs tässä on sivuja jo tässä yhdessä opuksessa? Täällä mennään jo 2023 sivua ja katsotaan jotain vähän tarkemmin. Ai Vaasan lääni. Mikäs se Vaasa on? Se oli tuo toinen kirja. No katsotaan kohta sitä vähän se. Jostain voisin vähän lukea. Että miten nämä on. Siis tässä on niinku omistajien kuvat, sen aikaiset ollut kerrottu, minkä matkan päässä mistäkin asuu, pinta-alat, mitä on viljelty, onko ollut traktoreita, lapsista ja sitten talosta, monta huonetta. Oho, no se sivu hävisi. Mut. Eli tosi tarkkaan on kerrottu. Tuolla on muuten upean näköinen. Upean näköinen. Ilmeisesti tämä on tuo Takkula. Tuossa näytän vähän pitempään, niin näette, että miten tarkasti on kuvattu. Siellä on myös komeen näköinen tila. Aika moni paikka tai monia paikkoja, mitä on kuvannut, niin on myös näissä. Ja ihan hauskan näköistä nähdä, miltä on näyttänyt ennen, silloin 30-luvulla, kun on nuo kuvat otettu. Ja miten on sitten nyt? Ai, teille on ilmoitukset tullut myöhässä.
Mistähän se johtuu? Ja tämä toinen oli tässä sitten se Vaasa ja mitä kaikkea tässä nyt oli. Evijärvi on nytten ja sen näköistä siellä. Mut johan tässä on, ei tässä ole Hytönen enää mitään muita kirjoja, että se Päijät-Hämeen kirja. Niin Päijät-Hämeen kirja ei ehtinyt tulla ja siinä olisi ollut varmaan muutamia ihan mielenkiintoisia näytettäviä kanssa, mutta se jäi tulematta. Taidan tähän lopetella ja pitäisi ruveta tätä nurmikkoa ajele vielä iltapuhteen. Mutta kiitos, että katsoitte ja nähdään sitten toivottavasti viikonloppuna. Saisi uuden video. Uuden video aikaiseksi ja pääsis sitten uppaamaan se lykättävä nurmiparturi. Ei oo semmonen. 1,20 m leikkaa kerralla. Lampaita tota Milka, mä ajattelin yhdessä vaiheessa mä olisin halunnut tänne koivikkoon. Koivikkoa, että ne, jos ne söis noita pajuja, kun noita saa leikata ihan yhtenään ja ne on heti uudestaan siinä. Mutta ei mulla riitä aikaa ottaa niitä ja hoitamaan sitten. Niin. Ai mitä hangessa puuskuttaa? Okei, mut kyllä mä lopettelen tähän, että kiitos, että katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!